Taulo tekee itselleen tilaa ja mikä maali! Tulee nyt kyllä oikealle miehelle. Niin nopeasti Taulo on järjestellyt Lahden peliä tänään. Käy halailemassa Luciano Martinsia. Fantastinen veto ja se lähtee kaukaa. 3-1 ja tämä ottelu ratkeaa nyt kyllä tähän maaliin. Taulo, joka oli lähellä tehdä jo aikaisemmin kaukovedolla maalin. On upea maali. Lähtee puhtaasti ja kauniisti. Kuismala saa pienen hipaisun palloon, mutta ei voi sille mitään. Taulon toinen osuma tällä kaudella.